No meidän ensimmäinen yhteinen tennismuisto menee varmaankin sinne vuoteen 2008. Me oltiin Hämeenlinnassa tennisleirillä. Aika pieniä oltiin vielä silloin, alle 10-vuotiaat molemmat. Siitä kuitenkin 7 vuotta meni sitten, että alettiin seurustelemaan. Kaikki niin kuin mielenpainuvimmat jutut on ehkä just ollut monet kisareissut, mitä ollaan käyty, ja niihin on sit liittynyt muitakin kavereita, mutta kyllä on muistot sekä tenniksen parissa että sit tenniksen ulkopuolella, mutta yhdistävä tekijä on ollut tämä tennis. Seurustelu on alkanut tenniskentällä ja ensisuudelma on ollut tenniskentällä. Tennis on ollut kovasti osana. Hyvä pelikaveri on ehdottomasti luotettava ja sit se niinku tsemppaa. Että oli niinku hyvä päivä tai huono päivä, niin siitä tulee musta niinku hyvää palautetta, niin se on mun mielestä kaikista tärkeintä. Joo, se kannustavuus ja se yhdessä hauskanpito on tosi tärkeää, mutta myös se, että ottaa tosissaan pelit siellä kentällä. Et kentällä ollaan tosissaan, mutta sitten kentän ulkopuolella niin on, voidaan silleen, heittää. Niin just, ja kentällä niin silleen, että on tosissaan, mutta ei kuitenkaan harmpaa tirvessä, että se on kuitenkin tärkeää. No just meidän pitäisi voittaa sen takia, että tenniksen parissa me ollaan saatu kaikki parhaat muistot, tai ainakin paljon niistä kaikista ikimuistoisimmista, niin toivottavasti tästä mahdollisesta voitosta tulisi yksi niistä, ja ainakin matka kuulostaa siltä, että varmasti tulisi. Tälleen lukiolaisena budjetti on aina vähän tiukoilla, niin olisi siisti päästä viemään Ilona niin kuin kunnon lomalle, niin nyt olisi hyvä mahdollisuus, ja tästä tulisi varmaan niin hieno kokemus, joten painakaa sitä peukkua sieltä.